Kaikki pizza. Seuraavaksi kertovat, miten se meidän aamu meni, jos jotain. Just. Kuuluuko tämä ääni? Onko jotain sanomista? Kuuluu. Hyvä. Okei, eli aloitellaan vaan. Kello näyttää olevan 3. Toivotaan, että sieltä vähän ripostelee ihmisiä lisää pikkuhiljaa. Ilmakin on näin hyvä. Eli tervetuloa Iso Tanhuujien pienimuotoiseen ulkoilmakonserttiin, joka on muuten 7. kesää, joku pidetään täällä näitä konsertteja. Eli Isosta vuodesta 2008 asti esiintyy täällä Kartanon pihalla tosi hienossa miljöössä. Ja meille tästä on ainakin tullut perinne ja varmaan osalle yleisöstäkin tästä on tullut johonkin perinne tapahtumaan, että tullaan katsoa kansantanssia Kartanolla. Ja tänään meillä on luvassa tosi monenlaisia tanssilajeja. Tuossa kävin just läpi meidän esiintymisiä tai erityistansseja ja on muun muassa valssia, menuettia, hampoa, katrillia ja polkkaa. Että on tosi mielenkiintoinen ohjelmisto tulossa. Mutta me valittiin tämän ulkoilmakonsertin teemaksi polkka. Sen takia, että tänä vuonna vietetään valtakunnallisesti polkan teemavuotta. Ja se on aika monille suomalaisille tuttu tanssilaji, ainakin katsottuna, ei välttämättä itse tanssittuna. Mutta aika monet polkan variaatiot on ehkä jäänyt monille opettelematta. Ja siksi mä ajattelin ottaa tähän juontojen yhteyteen vähän pieniä polkkavariaatioita, jotka on kaivettu sellaisesta perinnekirjasta kuin Tanhuvakka. Tanhuvakka on kirja, johon on kerätty tosiaan ihan tuolta satojen vuosien takaa sellaisia variaatioita ja tansseja, joita Suomessa on tanssittu. Ja Sanna ja Katja esittelivät vähän muutamia variaatioita, minä niistä vähän tässä kerron ja Reetta sitten säestää tuolta viululla. Ja ajateltiin, että ihan ensimmäiseksi saattaisi nähdä pienen pätkän Lantti-nimisestä tanssista, jossa huomatkaa nähdään vastakkain seläkkäin polkka, eli yksi polkkavariaatio. Ja tämä tanssi tulee Kemiöstä ja se on vuodelta 1901. Olkaa hyvä vaan. Polkan tahdella, eli Laajavuoren pelimannit soittaa meille Jallun polkan. Olkaa hyvä.
jatketaan sitten polkkavariaatioiden parissa, jos meillä on täällä tanssijat valmiina. Eli seuraavaksi näette pätkän Amerikan polkasta. Sitä on tanssittu pienin muutoksin kautta Suomen ainakin 1940-luvulle asti. Ja kiinnittäkää tässä tanssissa nyt huomiota sitten tämmöiseen kantavarvas askelikkoon, jota voi myös hyvin yhdistää polkkaan. Ja seuraavaksi lavalle päästetään tosi isot ryhmät. Ja mukana on myös muutama haipakkaryhmän jäsen, jotka on tanssinut samaa tanssia. Ja he esittävät yhteisohjelmistoa Sotkin tapahtumasta, joka järjestetään viikon kuluttua Tampereella. Ja pääjuhlassa on tosiaan sitten tuhansia tanssijoita tanssimassa näitä samoja yhteisohjelmatansseja. Ja tosi isot ja muutama haipakkalainen esittää siis valssin 2 kuninkaan lasta. Olkaa hyvä. Oliko ihan aika tipsu? Ei. Oli kerran 2 kuninkaan lasta, jotka rakastivat toisiansa. Heidän välillään oli yksi latti ja juokseva pienpuronen. Kuinka taitaisin luoksesi tulla, kun latti on välillämme. Pue itsesi valkeaan vaippaan ja ui sitten luokseni mun. Kuinka taitaisin luoksesi uida, kun syksyinen pimeä on yö. Minä sytytän kynttilät rannalla, sinun tuloas valaisemaan. Oli rannalla 2 vihollista, ja ne kuulivat keskustelun. Ja ne sammutti kynttilät rannalla, neito vaipui kinnaatoihin. Kerro terveiset isälleni ja rakkaalle äidilleni. Sano, että minä lepäjän alloin. Sano, ettei ne surra mua saa. Sen kuuli yksi Vellamon neito, meren aaltojen haltija.
niin paljon minun vallassani onkin. Olen aaltojen kuningatar. Niin paljon minun vallassani onkin. Olen aaltojen kuningatar. No niin, ja sitten seuraavaksi taas polkkaa. Olet valmiina. Seuraavan polkkavariaation nimi on, tai polkkatanssin nimi on Hali hiljaa. Ja tätä versiota erityisesti on tanssittu Saarijärvellä Mahlun kylällä noin 1870-1900 vuosina. Ja seuraavaksi siirrytään sitten polkasta hampoon. Hampo on erittäin kaunis, ainakin minun mielestä kolmijakoinen tanssilaji, ja siitä voidaan antaa täysi kunnia tuolle läntiselle naapurille eli Ruotsille. Hampo on tullut sieltä tänne Suomeenkin. Ja hamposta tekee erityisen kiinnostavan ainakin tanssijan näkökulmasta ja todennäköisesti myös katsojan näkökulmasta se, että mies- ja naistanssia, joskin tässä tapauksessa meillä on ihan naispareja, mutta toinen tekee toki miehen askelikkoa, niin miehen ja naisen askelikot on hivenen eriävät. Eli kannattaa kiinnittää sen huomiota. Ja hampostakin on monenlaisia variaatioita olemassa, ja me eilen ihan improvisoitiin tämmönen hampovariaatioiden esittely, ja eilen se meni ainakin sillä tavalla, miten olisi tarkoitus nyt mennä, mutta se ei välttämättä mene ihan juuri niin, mutta katsotaan miltä se näyttää tänään.
Seuraavaksi me päästetäänkin lavalle 11-13-vuotiaiden, ainakin suurin piirtein ikäisten tyttöjen ryhmä. Ja ajatelkaa, jos osa tämän ryhmän tytöistä on aloittanut tanssiharrastuksensa tasan 10 vuotta sitten. Eli siitä voi laskea, että ei ole kauhean paljon ollut ikää niillä, jotka on aloittanut harrastuksensa. Ehkä noin 3 vuotta ensimmäisellä tanssilla. Ja ryhmä osallistuu torstaina valtakunnalliseen lasten ja nuorten kansantanssiryhmien luokitteluun. Ja luokittelu on tapahtuma, jossa siis ryhmät saa asiantuntijatuomaristolta palautetta omista teknisistä ja esiintymistaidoista. Ja Paula esittääkin meille ikävän vieraalla maalla koreografian, jonka tulevat esittämään torstaina tulla luokittelutilaisuudessa. Koreografian on tehnyt Paula Keski ja lisäksi mukana on pitkäaikainen isojen koreografia vieraalla maalla, joka on Tauno Häkkäsen käsiala 90-luvulla ja Paula on tosiaan muokannut sen Paulan käyttöön. Ikävä vieraalla maalla. Olkaa hyvä. Ikävä
joukko myötäilee. Keksin keinon, keksin toisen, miten täällä loistaisin. Se samanlaisen loisen pihalle jo poistaisin. Hetken vielä viivyn, nurkan taakse vilkaisen. Repun selkään heitän, tuu joukko myötäilee. Eikä huomenna saa pestin, jonka löydän satamaan. Hetken vielä viivyn, nurkan taakse vilkaisen. Repun selkään heitän, tuu joukko myötäilee. Kiitos Pauhalle ja paljon onnea luokittelutapahtumaan. No niin, ja sitten seuraava polkkovariaatio, nimeltään raatikko. Sitä on tiettävästi tanssittu ainakin Nurmeksessa ja Anjalassa. Ja tässä tanssissa näette, että laukka-askel sopii erittäin hyvin myöskin polkkaan. Raatikkoon, raatikkoon, vanhat tiiät pannaan. Raatikkoon, raatikkoon, vanhat tiiät pannaan. Nuorten, nuorten, kyllä juonetaan. Ettei heitä nuoret pojat saa. Nuorten, nuorten, kyllä juonetaan. Ettei heitä nuoret pojat saa. Jos polkan ihan perusaskel ei ole kaikille tuttu, niin tuolta Tanhuvakaasta löytyy myös ohjeistus, että miten se polkka menee. Kirjallisesti esitytte ja minäpä sen täältä luen, jos te jollekin vaikka avautuu. Ensimmäinen on tasahypyllä maahan siten, että vasen jalka on kulkusuuntaan hiukan edellä. 2. Oikea jalka astuu askeleen lähemmäksi vasenta tai paikoillaan. Vasen jalka astuu lyhyen askeleen kulkusuuntaan tai paikallaan ja ponnistaa hyppyyn. Ja 4. vaihe, hyppy ilmassa. Jos joku tästä sai kiinni, niin oikein hienoa, niin voitte sitten kotona polkkaa. Hyvä.
Ja seuraavaksi pääsettekin näkemään Isottaret lavalla 4 miehityksen voimin tai 4 henkilön miehityksellä. Ja esitellään aluksi Menuetta 120 koreografia, joka Eikä siellä sulla on. niin kuin meillä. Menuettihan on semmoinen juhlava ylvästanssi ja sen verran sitten Isottaret myöskin polkkaavat. Voitte nyt katsoa, että menikö se tuo äskeisen ohjeistuksen mukaan se Isottarien polkkaus vai näettekö siellä Mä tässä jotain? siirryn sen mukaan, olkaa ihan rauhassa.
Tähän väliin lyhyt juonto, ettei paljastu huono kunto. Eli seuraavaksi päästetään Laajavuoren pelimannit taas tänne soittelemaan. Ja... Eikö hetkinen, oliko meillä variaatio? Ei ole variaatio. Eikö mä yritän pitkittää vielä? Joo. Eli Laajavuoren pelimannit tulee soittamaan meille polkkaa, muistaakseni hevospolkkaa. Ja tän seuraavan kappaleen aikana niin me laitetaan hattua kiertään, että meillä on semmoinen vapaaehtoinen kannatusmaksu meille. Jos teiltä löytyy taskupaita filminkejä, niin saapi laittaa hattuun, mutta jos ei löydy, niin ei hätää. Laajavuoren pelimannit, olkaa hyvä. Se on sun ongelma. Mahtoikohan se hattu vielä ehtiä kiertää sillä. Otetaan se kiertää ihan rauhassa ja otetaan tänne seuraava polkkavariaatio sitten. Elikkä nimeltään Kutitus, joka on taltioitu Pomarkussa. Ja tää on tosiaan meidän viimeinen polkkavariaatio ja katsotaan silmä kovana mitä uutta sillä nyt sitten luvassa.
viimeinen tanssi ennen kuin ehkä vähän liikutetaan teitä yleisöäkin tänne lavan puolelle, mutta tosiaan luvassa on avokatrelli ja eilen koottiin tanssijoita Haipakasta, Junsista ja Isostarista ja Sun pitää tulla auttaa mua. ja etuna siinä on se, että sitä voidaan varjoida hyvin monella tavoin ja eilen myöskin sitä vähän varjoimme ja katsotaan minkälainen versio Ei siitä. sitten saatiin Mä voin aikaan. tossa syliin, niin sä voit käydä. Mistä? Tästä varovasti näin. Mut ei nopeita liikkeitä, tosi hitaasti sillä, että kaikki pysyy siinä kuvassa koko ajan. Lavalle kuvat, ei muita. Missä mun äiti on? Onko tuo mun äiti? Kyllä se on. Missä me kuvataan yleisöä? Joo, eli nyt sitten meidän ohjaaja Paula Kettu vihjaisi jotain sellaisesta yhteisestä opettelusta. Eli kuulkaas kaikki, joita vähänkin tanssi alkaa vipattaa tai vaikkei vipattaisikaan, niin saattaa tämän jälkeen vipattaa. Eli kuulkaas vaan rohkeasti tänne lavalle. Tämä on meillekin ihan uusi juttu aika monille, eli ihan ollaan samassa veneessä opettelemassa. Miten se taas on? Kuulostaa vaikealta, mutta kivaa tiedä. Tanssimaan. En mä halua. Höntsäilyä ei voi mennä huonoon. Oli tässä näköjään kapasiteetti enemmänkin jostain syystä. Se on varmaan säädetty se 20 minuuttia per yksi klippi, niin mä joudun yhden esityksen katkaisemaan ja laittaa. En mä... No ei oo pakko. Tääkään hauskaa. Jos on suuria ihmisiä, niin voit olla suurten ihmisten kanssa ja sillä tavalla. Eli kävely on se, mitä me tässä niinku lähdetään ensimmäisenä tekemään. Ja sitten kun minä otan tämän, voit helpommin nähdä.
Niin sanot Katjalle moi. Vielä yritetään mukaan. Mä oon nähnyt ihan Juttelen aamulla ensimmäinen, kun heräilen, mitä muuta on pakko välittämään. Vaikenee ennen kuin saa unia. Ei kukaan laskemaan alle. Ei mennä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tähän asti. Mä säätte tuntane itekseni. Vasemmalla Herra Miitisen krapula olikin huutomassa vaiheessa. lähtee nyt. No mut kiva se on. Ihan 2V ei kyllä tajua ihan vielä, että mitä tarkoittaa, että ollaan paikalla rauhassa. Ei haittaa. Ja lämmin sitä omaa paljaa. Näin. Sitten otetaan kädet käsistä kiinni. Ja omaa paljaa käsistä kiinni. Ja sitten lähdetään pyörimään. Mennään myötäpäin. Taas 7 askelta. Lähtee nyt. 2, 4, 5, 6, 7. Hyvä. Sitten otetaan kädet yhteen ja pannukas lähdetään kurkistamaan tuota yleisöä. Yhteisen käsien kanssa. Ja hoplaa hei. Tähän menee taas 7 askelta. Lähdetäänpä yhdistämään. Ja sivuaskelta. Muistatko koko eli sivuaskelta. 7 lähtee nyt. Sivulle 2, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja baari. Pari, 2, 3, 5, 6 ja bannaari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tää on semmonen, että lasketaan ja 7 ja 12 ja 15 ja me laskemme. Tekemättä tehdä tämä sivuvuoro. 2 kapea. Riippuu ja lähtee. Sivuille 2, 3, 4, 5. Haluatte tällaisen kameran jalustella. Ja kunnolla. Onko Nikonit nurin? Vähän kauemmas kamerasta. Ja paria. Milloin se alkoikaan se teidän tenavien ryhmä? Enää mitään. Joo, äiti näkee. Lähdetään kaikki menemään täällä keskuudessa. Lähdetään menemään myötäpäivään. Myötäpäivään. Ja mennään kuulostamaan. Onnellisesti Ei hätää vaikka. Lähtee. Jaako. Ja se. Ja toinen ja kaksi. Ja ne. Ja se. Jaako. Jes. Hyvä. Ollaan siihen. Meillä sulla on hatunautaa. No pieni saari. Sitten tehdään tuolla piilivasta. Kurkkaamassa. Ei ihan päästä tonne. Mennään puulastaan. Myyjäpaikat kaikki mitä on, niin on paljon. Työkkärin tuilla on, mutta ne on sieltä kotihoidon tukea, niin että ne jää kolme. Sitten taas napataan omaa. Ja
On tää näköjään vielä päällä. No niin, no kiva, meidän kaikki jutut. Joo. Vastuu. Lenkki. Pari minuuttia. Taputukset taas vastuu. Lenkki. Taputukset 3 kertaa vastuu. Lenkki. Pitää. Sivulle ja lenkkiä, pari ja pannuri. Ja sitten lähdettiin sivulle. Sitten lähdettiin siivastuu. Äänen kasva. Kasvaa. Pari näistä käsistä. Toista. Ja sitten sivulle vielä. Alaan tappia. Musiikki kyllä kertoo. Nyt voit ottaa. Tai kaverin kädet. Myös saatte siellä jammareissa. Voi vähän koskella. Veivaa. Se näin saunaan. Kun olette valmiina, sitten mä huudan tällä jammalla. Eli etsipä itsellesi tilaa täältä. Jammailemaan oma jammailu. Voit vähän liikkua jopa siitä omalta paikalta. Jes, minäkin uskallat liikkua vähän enemmän. Voinko mennä ympäri? Ja vieläkin lupaa. Ennen kuin lähdette kotiin. Ja valssin myötä niin toivotamme kaikille oikein hauskaa kesää. Ja täytyy vielä mainostaa, elokuun 24. päivä järjestämme täällä Kuokkalan kartanolla lasten ja perheiden tapahtuman Olipa kerran Kuokkalan kartanolla, joka pääsee tutustumaan sekä sisä- että ulkotiloihin vähän historian siivittämänä, niin pistäkäähän korvat taas. Mutta kiitoksia. Valssaamaan vaan.